sitten töitä ja starttasi ihan ok, että alussa tietysti tommonen myyntityö on vähän jännittävää ja näin, mutta kyllä sitten kun saa sitä varmuutta siihen ja näin, niin lähtenyt tosi hyvin menemään. Ihan etsin myyntitöitä. Myyntityö on se, mikä kiinnosti, mä sitä lähdin hakemaan. Meillä on niin huipputiimi tossa, kaikki työntekijät ihan niinku huikeita äijiä ja mukava tehdä töitä. Käveltiin kauppakeskuksessa, näin tutu siinä ja oli silleen, että hei, mitä jätkä duunaa, että kyllä mä voisin tuoda töihin tänne näin. Työajat se oli itse asiassa ensimmäinen semmonen iso plussa. En ole ikinä ollut mikään aamuihminen. Niistä oikein 10, että ne riittää, että 8:30 herää, niin se oli tosi iso plussa. Siis mun mielestä se on ehkä se kaikkein kivoin ehkä, että pääsee niinku kontaktoimaan ihmisiä ja pääsee näkemään ihmisiä silleen suoraan. Että... Parhaat puolet just se, kun on tosi hyvä porukka ja hauska tehdä töitä, että se ei ole sellaista kellon kattomista, vaan just sitä, että niinku odotetaan, että päästään töihin ja hyvien jätkien kanssa painaa kauppaa ja näin, niin on se tosi jees. Mulla oli muutamia kavereita, ketkä on sitä myyntityötä tehnyt ja sanoi, että on ihan mukavaa hommaa. No, ei nyt mitään niin suunniteltua vielä, että onhan sitä tätä vakuutusalaakin mietitty sitten, kun koulut on käyty ja näin. Mulla on hyvin selkeästi pitänyt huoleen, että työntekijälle riittää töitä ja tekee tarpeeksi hyvin duunia, niin ihan varmasti pääsee myös eteen. Siis mähän olen insinööri ja mä en oikeastaan tiedä, että ei se nyt välttämättä semmoinen suora duunihaku. Mä hain siis tosi moneen paikkaan, mutta sit mä loppujen lopuksi niin tänne selektukselle sitten pääsin, että se oli ihan mukavaa. Mutta kaupa-alalle, se on se mun juttu. Ja mulle itselläni nousee motivaatio siinä, kun kaikki muut tekee kauppaa. No ihan saman tien lähden siitä asenteesta, että ilmaista asennetta ei päästä käytännössä yhtään mihinkään. Se on se lähtökohta, että jos se on paska, niin sitten kaikki on paskaa.